Huomenta kaikki, tää on mun vuosittainen pelivideo, let's go! Ainoa syy miksi mä teen tätä videoa on, että mä pääsisin hakee klouttia Suomi SMP:hen, okei. Okay. Mä en tiedä, tietää kukaan siitä, se on aika, you know. Siellä on jengiä, kuten tikstujat savasti, josta kukaan ei tiedä mitään. Ai, ettekä tälle videolle klouttia, niin savasti päästään mut sisään, okei. Okay. Let's go! He about to get wrecked. Get wrecked, Al. Nobo. Tässä on syytä, miksi mut pitäis päästää Suomi SMP:hän, alright. Yks, mä haluun rahaa. Kaks, lue sääntä. Yks, kolme, mä oon pro. Kiusataan pelaajia Bedwarsis. Let's go! Hei, yo! Yo, Tekno. Mikä? Pinkki, hetkinen. On pinkki vielä olemassa, eikö sä huomannut? No en tiiä, ei mua haittaa. Se olisi olla pinkki. Brah. Kiitos. Missä pinkki menee? Toi on purple. Hei, onko toi pinkki silti? Ei mä aika varma, että... On toi pinkki, on se, joo. Tuu tänne meit... Meni vielä ohi. Wuhuu! Miten jos hommataan mulle YouTube-ränkki hypikseliin? 30K subei, okei. Okay. Se on se Technoblade-äijä! Joo, Tekno tuhos mun vedi. Oi mate, come here. And be about to get wrecked. Oh, not even close, baby. Come on mate, why are you running? Oh no. Menkää savastin kommenttiin, jos te katsotte vielä tätä videoa, niin menkää savastin kommentteihin. Hashtag @chanza. Suomi SMP. Tehdään uusi hashtag Twitterin ykköstrendaavi, okei? Okay, jos tuolla Twitter, twiitatkaa se. Tää on teille tosi tärkeä tehtävä. Teidän pitää tehdä tää. Alright. Let's go. Saadaan Chancelle rahaa. Ja kunnia ja mainetta. En mä tiedä, onks maine niin hyvä Minecraft-tubettajana, mut mä postaan paljon muutakin. Kuten vaikka clickbaitti. Ja rickrolle. Hey yo, we getting them iron. Let's go. I'm the real the baby. Yeah, yeah. Back in the mill, let's go. Ta-da-da-da-da-da. Yeah, yeah. Nyt ei ihan kyllä onnistu tämä. Koskaan ruohoo! Touch grass. Syy 3. Mä oon hyvä teammate. Suomi SMP:n Tommy Innit. Chanza Innit. Ja sieltä tulee taas joku tryhardi. Ei... Mikä tää nyt? Mä oon pelannut Britkeä. Jaas, me saadaan se sänki. Älä. Ei, toi ei oo sallittu, hei. Mun oma ylimielisyys koitui kohtalokseni. Aika nopo. Ohoi, no niin. Se oli siinä. Tilatkaa mun kanava ja spämmikää savastin kommentteja. Chanza!